No niin, eli 2,5 tunnin kävelyn matkaan päästä on semmonen teeri. Tää ilmeisesti tää on vuoren teeri. Niitä on varmaan enemmän Niitä on enemmänkin täällä. Aika hyvin osuttu. Joo. On tässä vielä ruskeat. Eli poikanen, tää on vuoden poikanen. Ei mikään trofea, mutta ensimmäinen lintu täältä kaudelta. Kiitos tälle metsälle. Kaikki tähän asti onnistunut. 2,5 tuntia todellakin on vain kävelty, mutta ei ollut niinku yhtään lintua. Tämä oli ensimmäinen lintu, joka lensi. Paska on nähnyt metson paska ja sitten teeren paska tässä lähellä. Koira on ruvennut toimimaan, mutta lähti sinne. Mä sitten kuitenkin ajattelin katsoa tätä kukkulaa. Sitten koiraa tuli ja juoksi täällä ja se porrahti tästä puusta ja mä ammuin sen. Tuommoista. Koira on 11V, vanha ava.